Sinunko mielestä seksin ostaminen on väärin niin kuin kaikissa olosuhteissa? En mie niin ole sanonut. Mut sehän se on, mikä tässä tökkii. Ei, kun mie en halua vaan, että minun kodista tehdään bordelli. Ajattelepa Petteri ja Jyriä. Niiden takiahan mie, että teidän mulla itselläni ole niin väliä. Ai se, et itse aion. No totta kai mie aion. Mutta vaan, että ne uskaltaa tehdä perässä.